Bücher lähtee etenemään. Ja oi, nyt tulee laukaus ja herran jostain siinä oli Hilkula. Jeremekko junior syöttää, Littmanen nostaa maalille ja siellä on Jeele. Ja Littmasen syöttö tulee, Johansson ja tavoitteli hyvää syöttö. Johanssonin paikka, oi mikä torjunta Jeeleltä. Siellä näyttää Littmanen, että tänne vaan Littmasta hakee ja Littmasta könästään. Ja rankkari Suomelle. Kiitos maestro, laita pallo maaliin, Pilli on suojellut tutut askeleet. Ja pallo maaliin, Jari Littmanen 1-0 Suomelle. 73 minuuttia. Littmanen tarjosi jo hetki sitten Johanssonin loistavaa tekopaikkaa. Littmasen olen kerran nähnyt Aston Villaa vastaan epäonnistuvan rankkarin. Silloin Villan maalilla oli Peter Schmeichel. Hän aivasti aivan väärää kulmaa. Littmanen veti tolppaa kerran ajaksen aikana. Taitavat olla Littmasen ainoat epäonnistumat rankkareissa koko miehen uran aikana. Vuoren varma pilkuvetä onnistui jälleen. Ja hyvä niin. Saman tien tulee liitestää vauhdilla. Ja nyt pitää Suomen olla tarkkana. Ei voi olla totta. Miehettä, Polverino pelaa Pasaselle, Pasanen nostaa kuudelta sisäpuolelle, ei ole paitsi jo tämä tilanne, mutta ei saa hyppiä pallon, Jeremekko junior,